Tervetuloa jälleen kerran Byyrin pariin. Kannattajakausi ennakoilla jatketaan ja tänään ollaan saatu vieraaksi VPS:n eli Vaasan ylpeyden kannattaja Tessu. Terve Tessu, mitä kuuluu, missä päin maailmaa vaikutat tällä hetkellä? Morjes Miro ja terveisiä kaikille kuulijoille täältä Punta Primasta Espanjasta, että se on pari päivää sinkoiltu pitkin Valenciaa ja Benidormia ja nyt ollaan Punta Primassa täällä Torrevieja vieressä. No niin, se voitelee niin sanotusti mieltä ja sielua. Täällä itse on Kuopiossa tällä hetkellä, aurinko on onneksi paistanut koko päivän, eli ehkä se kesä tännekin tulee tämän jalkapallon myötä. Lähdetään pureutumaan VPS:ään, viime kauden ylivoimainen sensaat. Ennen kuin puhutaan VPS:stä sen enempää, niin kerro Tessu meille vähän sun VPS-taustaa kautta tarinaa. Sut itse asiassa nimettiinkin meidän vieraaksi, eli se ehkä kertoo jotain siitä, että sulla saattaa löytyä mustavalkoinen sydän. No, aika vepsulainen on, sanotaan näin, että koko junnuvuodet tuli itse pelattua tietysti Vepsussa ja aina tuonne edustusjoukkueeseen 2000-luvun alkupuolella. Ja ihan ei rahkeet silloin sitten riittänyt. Ja sieltä sitten pikkuhiljaa kakkosdivari, kolmosdivari, divari alaspäin. Ja sen jälkeen perustettiin kavereiden kanssa joukkue Susi Jankois Vaasaa. Ja lähinnä nelosdivaria noin reilu 10 vuotta vedettiin, kunnes pelaajat rupesivat olemaan sen ikäisiä, että rupesivat olemaan vähän haastetta saada peleihin ja muuta, niin sen jälkeen lyötiin hynttyyt yhteen VPSJin kanssa. Ja tarina jatkuu sitten tänä päivänä VPSJin nimellä. Ja muuten sitten tietysti sisarukset, veljet sekä faija on istunut hallituksessa mitallivuosina aikoinaan. Ja sinänsä aika lailla tämmöistä vepsuperhettä ja vepsuelämää vietetään. Pitääkö paikkansa, että teidät on jopa istu vuoden vepsuperheeksi? No joo, kyllä tämmöinenkin tarina pitää kutinsa, että paljon on meidän perhe tehnyt vepsu eteen ja toivon mukaan niin tarina jatkuu. Ja miksei jatkuisi? Loistavaa. Hieno, kun suomalainen jalkapalloilu tarvitsee nimenomaan vepsu ja miksei muidenkin joukkueiden perheitä nimenomaan. Hei, kausi alkoi, on yksi matsi pelattu, Haka oli teillä vastassa ja sieltä tärkeä 2-1 voitto. Olitko silloin vielä Espanjassa vai pääsitkö itse paikan päälle katsoa ottelua? Täällä lämpössä oltiin kylmä juoma kädessä ja sinänsä vähän pitää itse soimata, että kauden alku jäi nyt tänä vuonna välistä, ei monta kertaa ole jäänyt, mutta totta kai katsottiin matsi täällä kovas hengessä ja saatiin kyllä ihan erittäin mieluisa tulos sieltä, että näyttää lento ja liiton jatkuvan siitä, mihin viime kaudella jäätiin. Kyllä. Miltä se pelaaminen sun omaa silmää näytti nyt näin niin kuin kuitenkin pienen tauon jälkeen? Toki liigakappi ja muuta on tässä pelattu, mutta tai harkkamatseja. Joo, aika lailla mentiin tutulla turvallisella sapluunalla. 3 topparilla vedettiin ja Vepsuhan puolustaa tosi tiiviisti ja ollaan ihan piru suoraviivainen joukkue. Ja tehokas, sitä ei saa unohtaa. Että niin kuin tässä hakapelissäkin nähtiin, että toi Vepsun pelaaminen perustuu aika pitkälti siihen, että jos katsoo meidän maalipaikkoja, niin usein ne on sellaisia paikkoja, mistä tosi usein myöskin verkko heilahtaa. Ja taas vastaavasti puolustussuuntaan, niin yleensä annetaan sitten vierasjoukkueille vähän semmoisia niin sanotusti näennäisiä paikkoja, että sieltä yleensä ammutaan kaukaa tai vaikeista sektoreista. Ja oikeastaan tämä hakapeli tuntui, että oli aika pitkälti samanlainen. Eka puolella oli tosi hyvä Vepsulta, pelattiin hyvin. Tokalla puolella Haka aika paljon teki pieniä muutoksia, mitkä vaikutti isosti peliin ja kyllä siinä rehellisesti toinen puoli ja otettiinkin sitten vastaan ja tolppalaukauskin sieltä Hakalta tuli, että jännittää sai, mutta 3 pinnaa ja ihan älyttömän hyvä koko ensimmäisen kierroksen ainut vierasvoitto. Kyllä, ehdottomasti saa hymyillä ja lähtee tyytyväisin mieliin kauteen. Hei, ennen kuin lähdetään pureutuu tuohon ensi kauteen, niin puhutaan siitä viime kauden jättisensaatiosta. Vaasalaiset ylittivät itsensä ja yllättivät kaikki, paitsi ehkä vaasalaiset. Pitääkö tämä paikkansa? Olen ymmärtänyt, että Vaasassa on jo pitkään ehkä uskottu siihen, että vaasalaiset pärjää paremmin kuin on ennakoitu. No, kiitos kysymykset. Kyllä se on oikeastaan just näin, että täällä Turuilla ja toreilla Vaasassa, niin ollaan naureskeltu nyt 2 vuotta näille ennakoille. Ja toki ei sitä mitään, mennään samalla kaavalla, että kyllä me täällä nähdään, että Vepsu on ollut hyvissä käsissä ja nuorella Jussi
Sillanpää Henkka, muun valmennusjohto, on saanut joukkueen kyllä niin kuin terotettua todella hyvää iskua, ja varmasti väittäisin näin, että selkeästi yksi tai selkeästi Veikkausliigan parhaiten johdettu joukkue löytyy täältä Vaasasta. Kyllä. Miten sä niin kuin itse näet, että mitä viime kaudella tapahtui? Siinä oltiin kuitenkin jonkun aikaa ihan niin kuin sarjajumbona ja yhtäkkiä oltiinkin taistelemassa mitallista ja ehkä uskallettiin jopa vähän puhua mahdollisesta mestaruustaistelusta. Niin mitä siellä niin kuin tapahtui joukkueessa niin pelillisesti kuin ehkä sitten sen ulkopuolellakin? Sanotaan näin, että ehkä ainut semmoinen niin kuin silmiinpistävä muutos oli siinä viimeistelyssä. Että ihmiset, jotka on viime kaudella Vepsua seurannut ja nähnyt matseja, niin se oli oikeastaan, kauden alku oli tosi hyvää pelaamista. Ei ollut niin kuin minkäänlaista hätää missään vaiheessa. Pelaajien signaali tulospäin, kapteeni Seba Strandvallia myöden, niin järjestään oli, että seuraa hyvässä kondiksessa, joukkue pelaa hyvin ja että kyllä se niin kuin pullonkorkki sieltä jossain vaiheessa aukeaa, ja sitten kun tämä meidän jumalainen Peter Michael alkoi iskeä, niin siitä se lento oikeastaan sitten lähti, ja muutenkin koko joukkue pelasi kyllä ihan hurmuksessa, ja se oli semmoista marssimista voitosta voittoon sitten sen jälkeen. Kyllä, olihan se uskomaton. Miten, kuinka pitkä se oli se kaikista pisin voittoputki? Oliko se 16 ottelua vai? Joo, vai oliko 17 matsia, 16 voittoa. Interin kanssa pelattiin tasan siinä ylemmässä loppusarjassa, just mikä näin, vähän kirpas, mutta tämä nyt turkulaisiakin jonkun hengittää, niin suodaan heille nyt se pari pistettä sitten täällä Vaasassa. Kyllä, ehdottomasti. Hei, miten Vaasassa näkyi niin kuin katukuvassa toi, että pärjättiin noinkin hyvin? No kyllähän se näkyi tietysti, että Vaasa on tunnettu urheilukaupunki ja vaikka kohtalaisen pieni kaupunki on, niin täällä on aina urheilu ollut isossa kuvassa ja totta kai se putki, kun se vaan kasvoi ja oikeastaan Vepsu oli kaiken median keskipisteenä, niin olihan se niin kuin aika mahtava aikaa, sanotaan, että tuosta viime kesästä syksyyn, niin aika lailla semmoista leijailu oli itse kullakin ja kyllä se oli kaikkien huulilla tämä Vepsu ja Vepsun tarina. Kyllä, ehdottomasti. Ja varmasti oli hieno nähdä, että koko kaupunki eli ja hengitti sitten Vepsua. Viime kaudesta sen verran tosiaan siellä oli muutama jumalainen pelaaja, yksi tosiaan ylitse muiden, Peter Michael, joka sitten luonnollisesti Vepsu joutui päästämään maailmalle. Ketä muita pelaajia sulla tulee ikävä viime kautta ajatellen? No kyllä se kulminoituu oikeastaan kolmeen avainpelaajaan tuolta Avarista ja sitten pari muuta pelaajaa, josta voidaan vähän keskustella, mutta nimenomaan totta kai kärjes Peter Michael niin oli ihan siis valtava menetys. Toki tiedettiin, että kaveri äityi semmoiseen kondikseen, että sen joku väkisinkin rahalla täältä vie. Ja kaikkein hyvää vaan Pete Michaelille tuonne Romaniaan, että toivottavasti breikkaa mahdollisimman hyvin. Toinen sitten tietysti oikean laidan juoksukone meillä, eli Tyler Reed. Ja pelasi ihan valtavan hyvän kauden ja myöskin yksi sarjan parhaista winbackeista. Se niin kuin totta kai tulee olemaan iso menetys. Menetys meille ja myöskin hänelle ei mitään muuta kuin tsemppiä vaan Moldovaan tuonne Seriffiin. Ja sitten tietysti viimeisenä niin kirpasee lähtö totta kai, niin Juhani Pikkarainen, meidän keskustoppari, joka oikeastaan meidän puolustuspelaaminen kulminoitu siihen Pikkaraisen tekemiseen. Ja se totta kai oli valtava iso menetys kun hän siirtyi Ilvekseen. Joo, kyllä. Ja tuossa kun katsoo just vaikka noita pelaajia, ketä mainitsit, että mihin seuroihin lopulta siirtyivät ja mitkä seurat oli heidän kintereillä, niin kyllähän se kertoo siitä, että siellä pelaa niin kuin uskomattoman hyvä kausi. Mainitsit, että jotain muitakin pelaajia tulee mahdollisesti ikävä, niin haluatko sä heistä kertoa? No, kaksi aika legendaarista hahmoa tietysti. Nostaa toisena Steven Morrissey, joka pelillinen anti jäi aika vähälle jo viime kaudella ja ehkä silti fanien silmissä se yksi suurimmista, ellei suuri, joten Stevenille myöskin kaikkein hyvää jatkoa, että hän jatkaa Vaasa IFK:n paidassa sitten pelaamista, mutta sitten totta kai meidän kapteeni ja koko ehkä Veikkausliigan yksi
hienoimpia persoonia, eli Sebastian Strandvall laittoi nappulat naulaan ja tota noin, niin siinä on kyllä semmoinen kaveri, että aika moni katsoo ylöspäin, eli hattu päästä vaan. Hieno ura ja tota noin, niin päättyi aika uskomattomiin juhliin myöskin Sepalle tämä kausi, tai viime kausi. Kyllä joo, ja varmasti nimenomaan, kun puhutaan niin kuin kannattajien näkökulmasta, siitä yhteenäkökulmasta ja sitten siitä pukukoppi vaikutuksesta, niin nämä kaksi viimeisintä pelaajaa mainitsit, niin varmasti jättää todella suuren aukon noihin aspekteihin kyllä. Sieltä lähti pelaajia, mutta jotain on tosiaan tullut tilallekin. Onko sulla jotain pelaajia, kenen niin kuin näkemistä odotat eniten nyt tulevalla kaudella näistä uusista nimenomaan? No joo, meillä on ihan loppumetreillä ove käynyt tässä aika reippaasti, että sinänsä pitää nostaa hattua tuonne toimiston puolelle Vuorisen Pete ja tietysti nuorella Jussi. On tehnyt hyvää duunia, että Vaasan niin kuin hankinnat, Epsun hankinnat on ollut aika vimosen päälle tässä viimeisimpiä vuosia, että on kovalla prosentilla onnistunut. Ja oikeastaan nytkin, niin oikeastaan heti kauden jälkeen, kun tiedettiin, että Tyler Reed lähtee, niin sinne hommattiin Interistä Juho Hyvärinen jo hyvissä ajoin. Ja sama juttu sitten pikkaraisen korvaajaksi hommattiin toi Valencia sitten, mutta se on semmoinen tarina, mistä mulla ei ihan lopullista tietoa itselläkään ole, että hänen piti tulla Vaasaan, mutta ei kaveri koskaan tänne tullut ja tota noin, niin on tuolla Kolumbiassa nyt sitten. Eli okay. En tiedä, mitä tapahtui. Ja sitten Pedro Justi Niino kovalla CV:llä tuli sitten loppumetreillä ottamaan sitten sen keskustopparin paikan. Ja UMS oltiin treenipeli kattoos ja sama Tampereella ja näissä molemmissa ainakin niin johtajan ominaisuudet näyttää olevan aika hyvät, että mielenkiinnolla odotan, miten hänen peli tänä vuonna kulkee ja hyökkäyspäähän meillä onkin sitten vielä mielenkiintoisempi, että jos viime kaudella Michael teki kaikki maalit, niin nyt mä sanoisin, että tänä vuonna jakautuu ehkä semmoisen 4-5 kaverin kesken, että itse näkisin, että siellä on Mats Forsers, tuttavallisimmin Matte, ja hänen vierellään sitten näkisin ehkä Roni Hudin ja sitten alapuolella Vahtera Joonaksen, joka on varmasti yksi Veikkausliigan nerokkaimpia pelaajia, niin siinä ehkä semmoinen lähtökohtainen avaus. Mutta sitten tosiaan meillä on tullut sinne Surinamin maajoukkue kärkeen ja ihan viime metreillä tuli meillä kaveri sitten vielä sisään semmoinen kuin Franklin Matippi. Cleofilo Viltteri tosiaan oli tämä maajoukkuepelaaja tuolta. Ja sitten ehkä näiden lisäksi ensimmäisessä pelissä on varissa ollut Teemu Hytönen, ja sitten ei sovi unohtaa tietenkään Kalle Multasta ja Riku Jääskää, jotka myöskin pystyy tuhoja tehdä. Että kyllä mä näkisin näin, että tänä vuonna jakautuu maalit niin kuin huomattavasti useammalle pelaajalle, mitä viime vuonna, mutta ehkä semmoinen, katsotaan vähän, miten äijien kemiat lähtee, että ketä sen paikan sieltä niin sanotusti nappaa, että en rehellisesti osaa tässä vaiheessa vielä sanoa. Joo, kyllä, ja sehän on sitä hienoutta nimenomaan, että sieltä voi kuitenkin kuka vaan sitten loppujen lopuksi breikata, ja just hienoa, että löytyy nuoria pelaajia, niin kuin vaikka Roni Hood, joka pystyy todellisen läpimurron niin kuin sitten myöskin tekemään, ja se on sitten aina noiden ulkomaalaisten kanssa kysymysmerkki, että kuka pärjää Suomessa ja kuka ei, että se aina kyllä siitä jää kiinni. Ensi kauteen voidaan lähteä vähän paneutumaan. Viime kaudella Vepsua kattiin putoajan paikalle ja ei nytkään ehkä ihan sinne yläkastiin ole povattu. Mitä sä itse luulet, mille sijoitukselle Vepsu tulee tällä kaudella pääsemään? Kyllä me jatketaan täällä tutulla ja turvallisella tavalla ja hattutemppu haetaan kolmosvuosi putkeen. Ja kyllä mä näkisin, että Vepsu on sijoilla 3-7 omissa papereissa. Että toki klubi lyödään selkeästi sinne mestarisuosikiksi ja KuPS sitten vanaveteen. Toki ekalkiaikalla hieno tulos kuopiolaisille, että heti klaarattiin, saadaan ehkä vähän jännitys sinne päähän, mutta oikeastaan sitten sieltä 3 tuonne keskikastiin, niin näkisin, että siellä voimasuhteet voi hyvinkin äkkiä liikkua, että siellä olettaisin, että siellä on Ilves, Inter, SJK, Vepsu ja oikeastaan sitten siinä ehkä sanoisin, että Oulun nostaisin sinne vielä sitten 7 joukkoon ja sitten vähän alapuolella laittaisin Haka ja Lahden ja tippumustaistelun sitten Knistanin, Maarianhaminan ja Eiffin. Kyllä.
Toivotaan parasta, pelätään pahinta, niinhän se menee. Hei, ensi kaudella Vaasassa myös pelataan pitkän tauon jälkeen europelejä. Millaisilla fiiliksellä lähdet tähän? Onko siellä realistista pärjätä vai otetaanko ne hienoina kokemuksina vastaan? No ei, kyllähän tämä on ihan täyttä kiimoa jätkien kanssa. Se on jo pitkä aikaa kelattu, että mihin päästään lentämään, mihin päästään katsoa matsia, että viime ajasta onkin jo taas tovi vierähtänyt niin sanotusti. Että, toki se, että tietysti ollaan pieni seura ja Eurooppaan kun lähdetään, niin realiteetit pitää ottaa huomioon. Mutta kyllä mä näkisin, että kuitenkin ensimmäiseltä kierrokselta niin on ihan aidosti mahdollisuus mennä jatkoon ja taloudellisesti se on iso paukku, että totta kai sitä lähdetään hakemaan, että se kuka sitten toivottavasti jatkoon menon jälkeen kakkoskierroksella tulee vastaan, niin en tiedä, otetaan toinen ulkomaanreissu siihen kylkeen niin kuin innolla ja toivolla kyllä niin kuin vastaan. Kyllä. Katsotaan. Ehdottomasti. Mitä sä luulet, saako VPS-kannattajat hyvää vierasmobia ulkomaille mukaan? Ainakin kannatus on ollut todella hienoa tässä viime vuosina ja just tuossa hakamatsissakin näki, että siellä oli todella paljon VPS-kannattajia. No se nyt on ihan selkeä homma, että totta kai tämä niin kuin Vepsun liito toi ja teki sen, että täällä on ihmiset herännyt ja semmoiset, jotka on satunnaisesti käynyt, niin on järjestää matseissa ja oikeastaan en koe, että on mitään väliä, että missä se vieraspeli on, niin mä tiedän, että siellä on aika iso nippu lähtee vieraspelin mukaan ja muutenkin täytyy nostaa Kiinsen Sietalahti esiin, 25 vuotta tulee täyteen ja on myöskin Suomen ensimmäinen kannatusyhdistys, eli hattuu päästä myös sinne Kiinsen suuntaan ja he pitää helkkari hyvää meteliä ja varmasti on yksi Veikkausliigan parhaista kannattajajoukoista. Kyllä, ehdottomasti. Ja tätä nimenomaan suomalainen jalkapallo tapahtuu, että oli siellä sitten glanttereita tai ei, niin mitä enemmän porukkaa saadaan katsomoihin, niin sitä paremmin suomalainen jalkapalloilu sitten kyllä voi. Otetaan vielä tuosta valmennuksesta Nuorelasta vähän kiinni. Kuitenkin suhteellisen kokematon valmentaja. Löytyykö Vepsussa täysi luotto kaveriin? 2 vuoden pahvi sieltä ainakin rattiin. Miten sä itse näet, kuinka tärkeä henkilö hän on ja mitä mieltä olet hänen pelitavasta yleisesti? No ihan täysi luotto löytyy Jussi ja jatkopahvi tietysti kertoo siitä. En tiedä, itse olisin sorvannut pidemmänkin, jos olisi niin kuin mahdollista ollut. Mutta siis ihan järjettömän hyvää duunia on tehnyt Vaasassa. Heti kun oikeastaan siitä lähtien, kun hän on tänne tullut, niin jokainen näkee tulokset. Ja valmentajana totta kai entisenä huippupuolustajana niin on ihan äärettömän hyvä organisoimaan tuon Vepsun puolustuspelaamisen. Ja tietysti Vepsuhan on todella ilkeä vastustaja kaikille muille. Että mehän taidetaan olla ainut seura, joka vetää 3 topparilla. 3 topparilla ja wingbackeillä ja sitä on niin kuin aika vaikea pelata Vepsua vastaan, kun ne systeemit mätsää 1-1 ja kyllä Jussi on niin kuin tosi hyvin organisoinut sen pakan, että kuten kerroin, niin puolustetaan tiiviisti ja sitten taas hyökätään niin pirun suoraviivaisesti ja niiden pelaajien vahvuuksia käyttäen, että jos tulevalla kaudella kannattaa erityisesti seurata esimerkiksi Paskirovia siinä keskikentällä, että miten hän rytmittää, että viime vuonna pelasi paljon kymppiä ja nyt tänä vuonna näyttäisi, että pelaa siinä Prosper Ahjaakun vieressä keskikentän keskellä ja mä uskon, että tämä on yksi semmoinen hyvä linkki tuonne meidän uusille äijille yläkertaan, että miten se rytmitys sitten Paskilta onnistuu. Joo, kyllä, ja varmasti jatkuu myös sama trendi, että esimerkiksi erikoistilanne pelaaminen on niin kuin Vepsun vahvuuksia myös tälläkin kaudella, uskaltaisin väittää. Kyllä. Aika hyvin sitä ilmatilaa hallittiin niin hyökkäys kuin puolustuspäässäkin. Ja se oli hieno nähdä. Sanoit, että jonkun verran käyt noissa matseissa niin kotona kuin vieraissa, niin mitkä on sun top 3 vieraspelikohteet Suomesta? Ai että, hyvän kysymyksen esitit. Sanotaan näin, että nostetaan nämä meidän paikalliset derbymatsit, missä tunnelma on ihan massiivisen hyvä, että toki rakas verivihollinen SJK, siellä on makea hieno stadikka ja aina porukkaa pirusti. Ja sitten tietysti vähille jäänyt viime vuosina, mutta Pietarsaaren Jaro, meidän verivihollinen, joka nyt toivon mukaan jossain vaiheessa nousisi takaisin ylös.
Ja sitten täytyy kyllä nostaa esiin, niin kaikilla futisromantikoilla täytyy olla jonkinmoinen tunne siitä, niin tehtaan kenttä Valkeakoski. Kyllä, ehdottomasti. Uskoisin, että moni vaasalainen voi tähän top kolmoseen yhtyä teikäläisen kanssa. Siellä olisi heti seuraavana sitten tiukka Pohjanmaan derbi, VPS SJK. Minkälaista ottelua odotat ja mikä tulee olemaan lopputulos? No, porukka tulee olemaan ihan helkkaristi paikalla, se on ihan selkeä juttu. Ja kannattajat on aika kärkkäitä huutelemaan toisilleen, joten meteli tulee ihan pommin varmasti olemaan. Ja sanotaan näin, että tietysti molemmat otti 2-1 avausvoito ekalta kiekalta ja sinänsä aika tietyllä tavalla paine, että pääsee tuohon derbyyn. Totta kai se on meille kotimatsi, mutta kausi on niin alus vasta, että tässä vähän vielä haetaan ja tunnustellaan niitä asemia, että varmasti tulee viihdykäs, vauhdikas peli ja kyllä me sieltä samoin numeroin 2-1 kolme pinnaa otetaan ja jatketaan voittojen tiellä. No niin, loistavaa. Mä olettaisin, että SJK, ollaan tätä kysytty siis monelta muultakin, ketä näissä haastiksissa on ollut, että kuka on se joukkue, kenelle ei saa hävitä, niin uskoisin, että ei tarvitse edes vaasalaisilta kysyä. Kyllä, naula kantaa, Miro. Että kyllä se SJK meille vepsulaisille on. Kyllä, ehdottomasti. Hei, pitkä kausi edessä, otteluita paljon, matseja ja kaiken näköistä Vaasassa. Mitä sulla itsellä nyt tulee vielä mieleen? Onko lisättävää näihin aiheisiin, mistä keskusteltiin? Haluatko lähettää terveisiä tai muuta vastaavaa? No joo, tietysti toivoisin tässä vaiheessa kaikki vaasalaiset ja muutkin veikkausliigakaupungit ja seurat, niin menkää sinne matseihin, menkää paikan päälle, ottakaa vähän kavereita mukaan, perhettä mukaan sinne, jotka ei välttämättä aina käy, ja luodaan sitä kulttuuria. Kulttuuria tehdään hienoja tapahtumia ja ei mitään muuta kuin matseihin. Ja sitten terveisiä voisin lähettää Blankensipin Janille, joka ilmeisesti ainakin yksi henkilö, joka muuta on jäpäyttänyt, niin terkkuu Janille. Kiitos hänelle. Joo, nähdään matseissa. Ja sitten totta kai yhdelle Vaasan suurimmista futispersoonista, eli Hans Latulle terveisiä ja ei mitään muuta kuin Hans matseissa nähdään. Jes, loistavaa. Hienot saatesanat. Näillä mennään eteenpäin ja ei voi kuin yhtyä, että ei muuta kuin jengi katsomoihin ja sitten kaikki Byyrin katsojat, niin kannattajahaastattelut jatkuu ja näitä tehdään vielä sitten niin pitkään kuin joukkueita riittää. Kiitos kuulijoille ja kiitos Tessulle. Mukavaa, kun pääsit paikalle. Me palaamme asiaan. Kyllä, kiitos. Ilo oli olla mukana. Kiitos.